Nyt on vähän isompaa kiinni. Sateinen syksypäivä. Kaunis rusko päällä. Koko päivän isoi. 3. Mitä? Siinä on komea kala. Haavia. Muuri haavia. Nyt on iso. Todistus. Haavimies kusi. Tää aiheutti paha härdön. Täälläkin on kala kiinni. Ei vieläkään irti, miten on mahdollista. Ei irti oikein ja nyt tää on aika pahasti.